No minä olen Leo Koukku. Muutin tänne Porin helluntajaseurakunnasta 73 vuonna. Ja sitten täällä olen ollut siitä lähtien. Ja ollut seurakunnan vanhimmistossa jo 88 se lähtien ja edelleen. Ja ollut myöskin hallituksen jäsenenä. Että sellainen mies mä olen ja sitten ollut paljon työni ohella. Olen kunnallisissa erilaisissa viroissa opettajana ja sillä tavalla terveyspuolella myöskin. Niin sitten sen ohella vapaa-aikoina olen kierrellyt koko Länsi-Suomen alueen kaikki seurakunnat. Pitänyt raamattutuntia. Että sellainen henkilö minä olen. Mutta nyt täällä kuulimme tässä seurakunnan historiasta aika yksityiskohtaisen selvityksen, mutta semmoinen perusteellinen historia on sitten myöskin seurakunnan sivuilla, nettisivuilla, jonka minä olen tehnyt 84 vuonna. Silloin se oli aika kova urakka, kun täytyi poimia kaikista eri lähteistä ne tiedot. Ja nyt niin sen jälkeen mä oon saanut sitten lisää tietoa ja nyt mä oon tehnyt täydennyksen siihen. Ja se täydennys koskee aika paljon Luomajärven helluntajaseurakuntaa, jossa Veikko Jääskeläinen sai paljon ihmisiä uskoon hänen kauttaan. Ja kokouspaikkana oli se minun nykyinen kotini. Ja siellä oli iso tupa ja siellä pääasiassa sitten kokoonnuttiin. Ja sitten meillä oli myöskin mäen alapuolella sellainen huoneisto, mikä oli tehty muuhun tarkoitukseen, mutta se toimi seurakunnan sitten juhlapaikkana ja kastetilaisuuksia pidettiin 300 metrin päässä Luomajärvellä. Ja tästä teen sitten lisäselvityksen. Se tulee sitten myöhemmin tähän seurakunnan historiaan lisäyksenä. Mutta nyt minä haluan puhua niin kuin raamatullista pohjalta näitä, jätän tuon historian nyt puhumatta, koska me kuulimme sitä jo perusteellisesti tässä edellä. Tämä puheeni aihe, mikä minulla on, niin se on tärkein asia seurakunnan toiminnassa. Taitaa nähdä muuton ilman tätä asiaa. Että saamme nyt pitää näitä seurakunnan 90-vuotisjuhlia. On Pyhän Hengen kautta julistettu evankeliumin sanoma, jonka kautta seurakunta on kasvanut ja toiminut ja sen näin pitkän ajan. Se on Jumalan suurta armoa, että olemme saaneet tällaiseen seurakuntaan uudesti syntyneenä ihmisenä tulla, taikka täällä tämän seurakunnan keskuudessa olemme saaneet uudesti syntyä ja saamme olla tällaisen seurakunnan jäsenenä. Tämä on suuri armo. Maassamme ja eri puolilla maailmaa on erilaisia uskontoja ja kirkkoja, joissa on sekoitettu pakanallisia elämäntapoja ja niistä ne on sitten pidetään kristillisinä kirkkoina ja seurakuntina, joissa on paljon ulkopuolista tietoa, jotka ei perustu Jumalan sanaan. No se siitä. Mutta saamme olla kiitollisia, että me olemme saaneet tällaiseen seurakuntaan päästä ja tämä, joka on Jeesus on itse perustanut ja joka sitten ensimmäinen seurakunta ensimmäisenä helluntaina syntyi ja sen jälkeen sitä on vainottu sitten
yli 2000 vuoden ajan. Ja Rooman keisarikunta yritti sen kokonaan hävittääkin pois maailmasta 300 vuotta. Mutta se on säilynyt siitä huolimatta, ja me saamme nyt olla siinä seurakunnassa, joka perustuu Jumalan todelliseen sanaan ja opetukseen, jossa ei ole näitä mitä isien oppeja sekoitettu mukaan. Monet seurakunnat maassamme ovat viime aikoina ja lähivuosina lopettaneet toimintansa jäsenmäärän vähentyessä varsin lyhyen toiminnankin jälkeen, johon on monia eri syitä: syntyvyyden vähentyminen, työpaikkojen vähentyminen, ihmisten muuttaminen kaupunkeihin ja muihin asutuskeskuksiin, koulutuksen, työpaikkojen ja muiden syiden vuoksi. Meidän jäsenmäärä on viime vuosina lisääntynyt vähitellen. Kiitos Jumalalle, että olemme näin menestyneet tässä asiassa. Tähän on vaikuttanut seurakunnan toimitilojen rakentaminen ja monipuolinen toiminta seurakunnassa, seurakunnan lapsityö ja nuorisotyö, jotka ovat monissa seurakunnissa laiminlyöty toiminta. Samoin seurakunnan ulkopuolinen ympäristön evankelioiminen on keskittynyt usein vain uskossa olevien ihmisten opettamiseen. Tiedän nämä puutteet. Käytyäni noin 30 vuoden ajan 10 eri seurakunnissa koko Länsi-Suomen alueella. Joissa seurakunnan kokoustoiminta oli jatkuvasti vain yhden henkilön johdossa. Meillä kokouksista on vastuussa useita vastuuhenkilöitä, joilla tulisi olla Pyhän Hengen täyteys. Tällainen on pohja, mitä se pitäisi olla. Sitten nyt varsinaisesti Jumalan sanasta kerron jotakin kohtia tässä seurakunnan toiminnasta ja Jumalan sanan opettamisesta. Meillä ovat hyvät mahdollisuudet evankeliumin sanoman julistamiseen. Nyt tarvitaan ihmisiä, joilla on sanoma Jumalalta. Suuri ongelma tänä aikana on opetus ilman Pyhän Hengen voimaa. Pyhän Hengen kautta saadaan voima julistaa Jumalan suuria tekoja eri kirkkokunnissa. Raamattua, Jumalan sanaa ei saa julistaa ja opettaa niin kuin se on Raamatussa kirjoitettu Pyhän Hengen kautta saatuna sanomana, vaan se pitää opettaa niin kuin kirkko, lait ja teologit ovat sen tulkinneet ja opettaneet. Tänä aikana tähän tulkintaan tarvitaan korkeasti koulutettuja teologia sen vuoksi, jotka tulkitsevat Pyhän Hengen kautta kirjoitettua sanomaa ihmisviisauden mukaisella tavalla. Nyt on tullut käyttöön ihmisten tulkintatapa tutkia ja opettaa Jumalan sanaa myös tekoälyn avulla ihmisviisaudella muokattuna. Toinen tapa on muokkaamalla Pyhän Hengen kautta saatua sanomaa erilaisin kieliopillisin sanakääntein. Eri tavalla, mitä Jumala on henkensä kautta alkuaan ilmoittanut, jotta se tuntuisi selvemmin ymmärrettävässä muodossa. Lopullisesti se johtaa usein siihen, että sanoma muuttuu alkuperäisestä sanomasta, Pyhän Hengen kautta saadusta sanomasta, ihmisviisauden mukaiseksi sanomaksi. Tämän ajan suurin puute on ymmärtää Jumalan sana ja sen alkuperäisellä tavalla. Ihminen uudesti syntyy Pyhän Hengen kautta, ja Jumala antaa hänelle henkensä sinetin, josta hän tuntee omansa. Tämä merkitsee sitä, että ihmisestä tulee Jumalan oma hänen henkensä kautta, ja hänet merkitään taivaassa Jumalan kirjoihin. Ja Jumala alkaa
Jumala saa alkaa asua hänessä henkensä kautta. Kiitos Jumalalle, että me saamme hänen henkensä kautta sitten toimia ja hänen vaikutuksestaan. Tällöin hänestä tulee uusi luomus, joka muuttaa myös hänen elämäntapansa ja opetuksensa, ajatuksensa Jumalan tahdon mukaiseksi eri asioissa. Ja antaa tavoitteeksi saada mahdollisimman monen ihmisen uskomaan Jumalaan ja uudesti syntymään Jumalan lapseksi. Tällainen elämänmuutos ihmisessä saa uudesti syntyneen ihmisen hylkäämään myös kaiken maailman ihmisille tarkoitetut ajanvieteharrastukset ja keskittymään enemmän Jumalan tahdon mukaisiin asioihin. Jumalan tahto on se, että uudesti syntyneet ihmiset täyttyisivät Pyhällä Hengellä, että Jumala saisi johtaa heitä ja käyttää heitä sen mukaisesti. Tämä Jumalan sanan lupaus on unohdettu nykyaikana, vaikka se on edelleen voimassa. Harvoin tästä aiheesta puhutaan enää seurakuntien kokouksissa ja radiosta tulevissa hengellisissä ohjelmissa. Puheiden sisällöstä puuttuu Jumalan voima. Jumalan sanan lupaukset ovat voimassa yhä edelleen. Kiitos Jumalalle. Tämä ajan suurin tarve on, että uskovat ihmiset pyrkisivät saada täyttyä Pyhällä Hengellä ja saisivat myös Jumalan sanomassa lupaavia armolahjoja. Raamatun mukaan se on vaatimus ennen kaikkea sanan julistajille, jotka opettavat Jumalan sanaa. Ilman Jumalalta saatua voimaa puuttuu myös puheesta saatu voima julistaa hänen sanansa niin, että sillä olisi vaikutusta sanan kuulijoihin etsimään ja rukoilemaan, saada täyttyä Pyhällä Hengellä. Tämä lupaus on voimassa edelleen ja kuuluu kaikille henkilökohtaisesti uudesti syntyneille uskoville. Jeesus kielsi opetuslapsiansa lähtemästä pois Jerusalemista evankeliumin työhön ennen kuin ovat saaneet Pyhän Hengen voiman. Hän käski heidän odottaa Isältä sen lupauksen täyttymistä, jonka he olette minulta kuulleet. Lupaus oli teidän kastaa Pyhällä Hengellä. Kun henki tulee teihin, niin te saatte voiman. Ja näin Jeesus oli sanonut. Tämän mukaan merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. He panevat kätensä sairasten päälle ja ne paranevat. Jeesus sanoi, että te teette jopa suurempiakin kuin nämä ovat, mitä hän teki. Että sillä kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Tänä aikana elämme luopumuksen aikaa, joka vaikuttaa myös meihin, jotka olemme uskossa. Nyt pitäisi kaikkien uskovien uudistua, jotta Jumalan voisi käyttää meitä palveluksessaan, että nykyisin syntyisi herätys. Silloin tämä meidänkin hyvä kokouspaikkamme täyttyisi niistä, jotka ovat pelastuneet. Näin Jumala myös lisää työvoimaa seurakunnan erilaisiin tehtäviin, jotta voisin sunnuntaisinkin pitää pyhäkoulua seurakunnalaisten lapsille. Jumala teitä kaikkia siunatkoon ja toivon, että te jokainen pyrkisitte saamaan lisää Jumalan hengen voimaa toiminnassamme seurakunnan yhteydessä. Kiitoksia.